No niin, morjesta taas. Nyt ollaankin vähän erilaisen merkin puitteissa, mitä yleensä on tottunut itse olemaan. Vaimo vaihtoi autoa. V50 tilalle tuli tämmönen 508 Pösö. Tällä on ajettu sinne vajaa 260 000. Ja tää on 2 litran diisseli. HDI 140 on se tarkempi malli sitä. Ja ei pelkästään merkki, vaan vielä tämmöiset modernimmat dieselit niin on itselle vähän vierampia, että en ole ikinä itse omistanut eikä ole ihan lähipiirissäkään kellä ollut. Niin tässä nyt on vähän selvitellyt tätä tietysti, mitä mahdollisia ongelmia tai huomiota kannattaa tehdä tämmöisen auton kanssa. Ja siellähän se tietysti sitten yksi, mikä nousee aina esille, niin on se pakokaasun puhdistussysteemi. Eli tässäkinhän on se PDF-suodatin tuolla pakoputkessa, mutta tässä ei ole vielä AdBlueta, vaan tässä on semmoinen vähän erilainen aine. Eli tämä on 2011, niin se on vähän ennen AdBlueta, oli lyhyen aikaa tämmöinen ainakin PSA-konsernilla aine. Ja se ei niinkään puhista, mutta se alentaa sitä lämpötilaa, missä ne hiukkaspäästöt niin kuin pallaa pois. Eli se puhdistus onnistuu sitten ihan auton oman pakokaasun avulla, että se riittää sen lämpö sitten, kun sillä saadaan sitä palamislämpötilaa pudotettua. Ja tässä on 2 litran säiliö tuolla jossa takalokasuojan takana. Ja sitten on vielä litra jäljellä ja muistaakseni se sanoi, että ei sitä ikinä lisätty, että ei hirveästi ei kuluta tätä. Mutta tämä videon aihe nytten, niin ostin tommosen vähän paremman vikakodin lukijan. Eli tämä on Acarsoftin CR Maxi. Ei ole Bluetooth-versio, mutta ihan niin kuin johtoversio. Ja pääsyy tähän oli tietysti tämä meille uuden auton tuleminen perheeseen, että pääsee niin kuin käsiksi tähän laitteeseen. Mutta myös sitten muutenkin, kun alkaa olla tässä niin kuin lähipiirissäkin jo sen verran uusia autoja, että niihin ei pysty oikein mitään tekemään enää ilman tämmöistä kunnollista lukijaa. Tämä on periaatteessa se, mikä Acarsofilla on se 3. versio aina merkeittäin, mutta tässä on se ero, että tämä ei ole millään tavalla niin kuin merkkilukittu, vaan tästä löytyy 59 eri merkkiä, mihin tämä niin kuin käy. Se tietysti pikkusen niin kuin vaihtelee merkeittäin, että mitä tällä niin kuin pystyy tekemään. Mikä auto tukee mitäkin ja näin, mutta tämä on aika monipuolinen, mitä tässä nyt on vähän kerinyt perehtyä. Tämän Pösön koodit on luettu. Sitten on luettu ja sitten on luettu Passatista, S80 Volvosta, Toyota Camrystä. Kaikki on tuossa, niin kuin kaikki on päässyt. Voidaan tehdä tähän nyt huvikseen tämä Autoscan. Tämä käypi niin kuin kaikki sitten läpi. Saattaa näkeä sitten vähän riippuen miten paljon moduuleita on, mutta se käy kaikki niin kuin läpi, mitä moduuleita voi olla. Ja sitten jos se löytää semmoisen, niin se lukee siitä niin kuin sitten koodit. Että pääsee paljon syvemmälle kuin näillä ihan perus OPD2-lukijoilla. Sillä halusin tämmöisen lukijan, koska mietitytti just tuo PDF-puhdistaja tässä autossa, että mikä sen, niin kuin, onko se missä vaiheessa sen elinkaarta. Näkee, miten usein se on puhdistuksen tehnyt, milloin on tehty viimeisin puhdistus. Näkyy paineero siinä, niin voi päätellä, onko se miten tukossa. Ja näin päin pois, niin vähän sellaista mielenrauhaa, että pääsee näkemään. Siinä se hakkee nyt, täällä on ihan jonkun verran näitä erinäköisiä. Tästä voisi tehdä tästä lukijasta niin kuin tarkemmankin videon, semmoisen pidemmän videon, mutta keskitytään nyt tähän Pössöön tällä hetkellä. Ja täällä nimenomaisesti tähän P1351-koodiin.
Ja tämä viittaa tuohon hehkujen relleeseen, eli siellä on pieni ongelma siinä niin kuin virran kulutuksessa. Eli luultavasti joku hehku on nyt mennyt mykäksi. Ja toisaalta niin kuin on lähtenyt hyvin käyntiin, ei ole huomannut sen puolesta vielä mitään. Ei ole tietysti vielä ihan talavikat tullut, mutta niin kuin kylminä aamuna vähän on ehkä saattanut pitemmän startin ja semmoinen ei ole ihan niin nätti ollut, mutta tuo mikä kanssa mietityttää, kun se tekee sen PDF-puhistuksen, niin se monesti kytkee sähkölaitteita päälle. Esimerkiksi takalasin lämmittimen, peilin lämmittimet, hehkut saattaa kytkeä päälle. Niin nyt jos hehkut ei toimi, niin se ei saata se puhdistus mennä läpi. Ja siitä alkaa tulla sitten ongelmia, niin ihan senkin puolesta haluan nyt katsoa, että tämä varmasti toimii. Ja täällä näkyy tosiaan nämä kaikki niin kuin eri purkit, mitä täällä on. Näissä on nykyautossa alkaa olla näitä aika paljon. Ja sitten kun mennään vaikka tänne moottorin puolelle, niin täältä sitten on vielä erikseen on niin kuin koodit, voidaan nollata koodit, live data ja sitten on tämmöinen niin kuin testi, missä voit niin kuin laittaa päälle eri asioita autosta. Mutta katsotaan täältä nyt vaikka se pakoputkilinja, mitä tietoja täältä niin kuin näkee. Se näkyy prosentteina tuo paljon, miten tukossa se on, lämpötila. Tuossa se paineero, jos on auto käynnissä, niin voi päätellä siitä. Tuossa näkyy paljon sitä lisäainetta tankissa, sitä on vielä reilu litra. Ja tuosta nähdään nyt viimeisin regeneraatio on tehty 308 kilometriä sitten. Ja keskiarvo on noin 244. Vaimo pyörehti tuossa viikonloppuna Savonlinnassa, niin sehän on siinä tullut varmaan siinä matkalla tuo. Se ei nimittäin lyhyellä ajolla niin rupea tekemään. Tai jos yrittää tehdä, niin se monesti jää kesken. Tämä on sinällään hölmöä, kun ne ei ilmoita millään tavalla kuljettajalle, että milloin se poltto on käynnissä. Että tietäisi vähän, niin kuin, että nyt pitää ajella vielä vähän matkaa, eikä heti laittaa autoa kiinni. Jos ei sitten pakokaasusta huomaa tai haista, mutta... Ja tässä on myös sitten, ja tätä voi myös käyttää erinäköisten huoltotoimenpiteiden tekemiseen. Eli jos ei mennäkään tuonne niin kuin autoskannin tai control unitin kautta katsomaan niin kuin niitä, mutta mennäänkin tänne servicen puolelle, niin tässä on nyt kaikki nämä serviset, mitä se niin kuin tähän nimenomaiseen autoon niin kuin pystyy tekemään. Eli saadaan niin kuin huoltovalo tehtyyn, nollattuun niin kuin öljyvalo. Sitten voidaan niin kuin vaihtaa, kun tässäkin on elektroninen käsijarru, niin jarrupalan vaihto, niin voidaan ajaa jarrupalat auki. Ja muun muassa jos akun vaihtaa, niin täällä pitää kertoa niin kuin sitten minkälainen akku se on, että se toimii. Että se pitää niin kuin tavallaan ohjelmoida sekin sitten. Ja sitten on muuta appsien ilmaus pystytään tehdä tällä ja tämä sitten niin kuin vaihtelee tosissaan vähän niin kuin merkittää, että mitä kaikkea pystyy tekemään, mutta tälle pösölle nämä. Mutta voisi tästä lukijasta tehdä aina jonkunlaisia pätkiä, jos tulee mielenkiintoisia juttuja, millä tavalla tätä voi hyödyntää sitten niin kuin vie-etsinnässä sun muussa. Että siinä kumminkin pääsee aika monen tietoon käsiksi tuonne auton tietokoneen kautta, että mitkä niin kuin voi auttaa siinä selvityksessä, varsinkin näissä uudemmissa autossa. Lähdetään katsomaan noita hehkuja ja mittaamaan, että onko sillä joku hehku niin kuin selvästi viallinen, kun se tuommoista vikakoodia antaa. Tähän valot peille, niin nähdään Ja tässä pitäisi olla tuo hehkujen rele tässä jossain näillä main. Ja siitä lähtee joka hehkulle se oma piuha, niin voitaisiin mitata niin kuin se hehkujen vastukset, mitä se kertoo. Siinä on eku ja tässä sen alla on sitten tuo hehkujen rele.
Eli tuossa näkyy tuo sininen vai mikä väri tuossa on, tuommoinen kiinnike. Niin siitä otetaan irti, se rele on sillä takana. Joutuu tämän ekun tästä varovasti kippaamaan. Eli tuossa on nyt se hehkurelle ja se on torksilla T20 kiinni. Niin irrottaa se, niin saapi sitten vähän paremmin käsiin tuon. Laitetaan toinen akun nappaan kiinni ja ohmi vastusalueelle. Testataan liitokset. Noin. Tää on tuolla hyvä kontakti. Ja tästä sitten katsotaan, ne oli nämä 4 on hehkulle menevä. Sieltä heti 55 kiloohmia ei kuulosta hyvältä. 22 megaohmia ei todellakaan kuulosta hyvältä. 62 ohmia. 1,4. Siellä on ensimmäinen, mikä on sellainen järkevä. Se pitäisi olla muutaman ohmin luokka noin. Mutta joo, ei tässä oikeastaan yksi näyttää semmoiselta, niin kuin mikä antoi järkeviä. Tää ruvetaan vähän purkamaan nyt moottoritilaa. Tässä versiossa ne on tuolla takana. Tulipellin puolella, niin se ei ole ihan mukavin paikka. Pitää ruveta nyt purkamaan sitten, että pääsee vähän niin kuin näkemään paremmin ja mitata vielä vaikka sieltä sitten. Näyttää kyllä siltä, että 3 on suoraan niin kuin jo vaihtokunnassa, niin kaikkea ne pitää yleensä aina vaihtaa. Mutta tuli tässä vikakoditesterin mukana sitten tämmönen kamera, niin ehittähän löytyisikö ne hehkut sieltä. Siellähän ne on takapuolella. Ai ettäkö hyvät tilat. Siellä on 1. Siellä on toinen. Ja siellä on viimeinen. Tuo on vähän ahtaan näköisessä paikassa. Pitää akku ottaa irti tuosta nyt ennen kuin käpi enemmän ottamaan noita pistokkeita sun muita irti, ettei tule mitään ongelmia. Mutta näissä modernissa autossa ei akkuka ihan noin vaan kannata reppi irti. Eli tässäkin on semmoinen oma tyyli, miten se kannattaa tehdä niin kuin turvallisesti. Totta kai sen voisi niin kuin ottaa tuosta pois, mutta huonolla tuurilla niin siellä saattaa joku tietokone olla vielä päällä ja se just väärää aikaa hävittää virran, niin siinä saattaa tulla ongelmia. Ja tässä on tämä keyless system, eli tätä ei laiteta virtalukkoon, vaan siinä on tuo käynnistysnäppäin, start-stop-näppäin tuossa. Nyt on pikkusen erilainen tällä kuin perusavaimella, mutta pääpiirteet sama. Mutta ennen kuin akun irrottaa, niin kannattaa laskea kuskin ikkuna alas kaiken varalta. Ja sitten sammutetaan virrat pois. Ja konepelti kannattaa olla auki ja tässä vaiheessa. Sitten laitetaan ovi kiinni. Ja tässä nyt kun on tämä keyless-systeemi, niin pitää viettää avain vielä niin kuin tarpeeksi kauas, koska se tunnistaa sen tästä auton vierestä. Niin se saattaa vielä jotakin tehdä tuolla. Nyt vien tän ihan eri huoneeseen tänne seinän toiselle puolelle. Ja nyt odotellaan 5 minuuttia ennen kuin koskettaa mihinkään, koska siellä saattaa joku tietokone olla vielä päällä, niin kerkevät laittaa tiedot talteen ja sitten vasta nykäistää akku irti. Ja hehkut on tosiaan tuolla takana piilossa, hyvinkin piilossa. Eilen illalla tuossa katoin tuolla pienellä kameralla, näin ne, ja sen verran sain että suihkutin vähän VD40 tuonne jokaisen juureen, että jos se vähän yöaikana olisi liuottanut sitä kierteitä, että ei tulisi mitään ongelmia. Siinä nimittäin pikkusen tulee haastetta enemmän hommassa, jos napsahtaa joku poikki tai muuta, niin toivottavasti, että näin ei käy.
Niin en kuvaa nyt tätä niin kuin prosesyyriä tästä, koska siitä löytyy videota ja tämä on niin ahas paikka tehdä muutenkin, niin vielä, että kameran sinne saapi, niin minä nyt otan ihan aikani ja yritän saada nyt homman tehty ja jos tulee jotakin mielenkiintoisia juttuja matkalla, niin katsottaa niitä sitten. Mutta jos hyvin käy, niin seuraavassa kuvassa ne on jo vaihdettu. Lähti onneksi irti ihan niin kuin mukavasti suorastaan. Ja näinhän näyttää niin kuin ihan, että ei ole karstaa täällä. Ei nämä nyt niin kuin silleen hirmu pahan näköiset ole, mutta en tiedä oliko mitään vaikutusta, mutta laitoin tämmöistä dieselin puhistusainetta tankkiin tuossa, että yksi tankillinen ajettiin niin kuin ennen tätä purkamista. Että se vähän, jos olisi karstaa ollut, niin olisi polttanut pois tuolta suuttimista ja hehkuista. Ja tosiaan laitoin sitten sitä vedetä tuonne niin kuin juuri sitten eilen minkä nyt tuosta sai, mutta onneksi lähti. Nyt ei ole käydä uudet ostamassa ja saada takaisin, mutta ahasta on, muutenhan tässä ei niin kuin snällä mitään. Ja tässä niin kuin mahalla melkein pitää maata tuossa moottorin päällä, koska se kaikki tapahtuu tuolla niin kuin takana. Tässä on purettuja osia. EGR:n pakoputki. Sitten on EGR:n suoja. Tämä on niin kuin tuossa. Se on yhdellä pultilla ja sitten tämmöisellä 2 klipsillä kiinni. Joku lämpöpelti tuolla tulipelttiin vasten. Tuossa näkyy nyt tuo EGR:n jäähytys eli tää on nyt niin kuin irti. Ja tuolla on EGR-venttiili ja se painaa tästä niin kuin pakoputken sitten tuonne ja sitten tässä niin kuin kiertää jäähytysneste. Ja sitten se päällä oleva, mikä on irrotettu tästä, niin se on sitten se imuserrasta menevä. Eli tämä. Ja täältä otin tuon pistokkeen irti. Ja sitten tuosta yksi pultti, niin tästä lähtee niin kuin tämmönen rauta, missä on näitä, miten mikä venttiili siinä on ja jotta piuhoja tuo pois. Ja sitten itse EGR-venttiili niin on täällä 2 pultilla niin kuin täältä näin. Ja sitten alhaalla pohjalla yksi kuusiokolo, niin se oli aika nihke niin kuin saada. Ja sitten täällä takana on myös yksi semmoinen rauta, missä tuo johto on kiinni, niin sen löysäsin kanssa, että se niin kuin antoi vähän pelivarraa, vaan nyt sinne niin kuin pääsi. Mutta tämä oli kyllä nyt todella iso apu, tämä endoskooppi. Eli tuonne kamera ja sitten tällä niin kuin pystyi niin kuin jotenkin niin kuin näkemään tosi pahoihin paikkoihin, niin ei olisi tullut ilman mitään. Ei olisi tullut ilman tätä niin mitään. Muutaman pätkän nauhoitin kanssa tuossa, niin voitte nähdä, että niin kuin miltä siellä näyttää, mutta just sormenpäätänä saattoi johonkin pulttiin niin kuin ossu, että siellä se on ja sitten tuolla kameralla katoin ja siinä yrität peilikuvana sitten säättää sitä työkalun kärkettä, osuisiko se siihen. Tehtävissä oleva homma, mutta on kyllä aika mukavassa paikassa, mutta onneksi tätä ei varmaan tarvitse ennen tähän autoon tehdä. Nyt on 260 000 ajettu kohta, niin ne on ekan kerran vaihdettu nämä hehkut, niin pitää huomenna käydä uudet hehkut ja öljyt ja suodattimet ja vaihtoehtoöljytkin voitaisiin vaihtaa tuossa katsoa, minkälaiset proput sillä on. Niin se on kanssa tekemättä tähän. Tämmöistä niin kuin pientä tai ei niinkään pientä, niin tervetuloa taloon huoltoa, että tiettäpä sitten, että on tietyt asiat ainakin laitettu kuntoon, niin mukavampi ajella. Hehkut on vaihdettu. Kyllä se ottaa jonkun tunnin tuossa, niin kuin muuten ei niin kuin hehkut lähti hyvin irti tosiaan ja ei sen puolelle. Tänään kävi uudet hehkut ja laitoin paikalle. Se on niin kuin se helppo vaihe. Tämä oli nyt helppo vaihe, mutta siis tuolla työskentely on niin perhanaan ahasta, että käyt on niin kuin ihan täynnä tuommoista niin kuin pientä jälkeä ja nirhaumaa. Varsinkin tämä oikea käsi, niin huomaa kyllä, että on niin kuin
hommia tehty, mutta niin on ahtaat paikat. Että kävin Lidlistä tänne ostamassa peili ja sitten siinä tuli myös tuommoinen samantyylinen magneetti, missä on vielä valo siinä magneetin päässä, niin 3 euroa. Niin tämä oli yllättävän kätevä pääsi tuonne ahtaisiin paikkoihin. Toimii toki tuo kamera siinä myös, mutta niin kuin siinä on joku aikakatkaisu, että se aina sammuu tietoajan välein ja just tuolle, että nopeasti haluat katsoa, niin tuolla peilillä on niin kuin kätevämpi melkein, että kun siinä on se iso 5 sentti, niin kuin tuossa oli tuo halkaisija, niin näkee vähän niin kuin isomman sen alan. Ja ilmeisesti sain kaikki takaisin paikalleen, kun ei ole pulttia yhtään. Ja auto kai herjannut mittaan, laitoin käyntiin äsken, että sieltä olisi joku pistoke tai letku irronnut, niin sen puolesta näyttää ihan ok. Ja tosiaan tuosta nyt käyntilaitosta tuli mieleen, että nyt kun tämä akku oli irti, niin se, minkä luin sen ohjeen, että miten se niin kun laitetaan takaisin, niin akku kiinni, annetaan olla niin kuin jonkun aikaa. Ja sitten kun meillä on ikkuna täällä auki, niin kuin alussa oli puhe, niin saa käden laittaa tästä niin kuin ikkuna ja parkit päälle. Nimittäin tästä kun laitetaan parkit päälle, niin se herättää niin kuin keskustietokoneen ja näyttöön tulee jotakin, niin siinä tulee semmoinen pehmeä käynnistys kuulemma. Sen jälkeen niin kuin pitäisi niin kuin hommat toimia. Että aika jänniä vaiheita, ei niin kuin noissa vanhoissa Volvossa tämmöisiä tarvitse tehdä, että on näissä omat kommervenkkinsä kyllä. Että ihan hyvä lukea vähän etukäteen aina. Voitaisiin testata vielä huvikseen nuo hehkut, että toimiiko ne oikeasti, että kun tuommoisia arvoja näyttää, niin isketään akusta kiinni virtaa ja jännitetään ja katsotaan lämpöväkö. Jos ne on testisetuppi nyt ihan normaali autoakku, käynnistyskaapelit tuohon ja katsotaan huviksi, että mitä nämä hehkut niin tekee vielä, no tekeekö mitään. Tämä on 86 ohmia tämä vastus. Pistettiin virtamittari vielä tuonne. Ja sitten lämpökameralla voi jo vielä niin todeta, että katsotaan, ottako tämä virtaa. 0,11 amperia. Kyllä se kato vähän lämpivä. 50 astetta. Hittaasti lämpivä, vaan kyllä vielä ei niin kuin ihan poikki ole. Tämä oli tosissaan se 86 ohmia. 65-66 astetta. Aika hittaasti. 75. Mutta aika niin kuin onneton on. Pitkä pittala hehku tuolla. Tämä on se ehjä hehku. Tämä on 1,5. Eli tämän pitäisi lämmitä aika niin kuin terhakkaasti. Ja ottaa virtaa eri tavalla 13 amperia. Nyt näkyykin jo punahehku ja mitä se on jo 325. Siinä oli demonstraatio niin kuin toimivasta hehkusta, että välittömästi punahehkui ja otti sen noin 13 amperia. Nämä taisi olla nämä viimeiset sitten vähän isompia vastusarvoja. 37-38 megaohmia. 68 kiloohmia, niin tässäkin on aika iso luku jo. Katsotaan lämpiväkö tämä millään. Ei minkäänlaista lämpenemistä ole havaittavissa. Eli siitä näkyy aika hyvin, että se 1,5 ohmia noin toimii todella hyvin. Sitten oli jo se niin kuin useampi 10 ohmi siinä yhdessä, niin se vielä lämpesi tosi hitaasti eikä lämmennyt niin kuin kovin kuumaksi. Ja sitten kun puhuttiin kiloohmista tai megaohmista, niin periaatteessa täysin niin kuin mykkä. Ja tietysti jos siitä ei saa niin kuin minkäänlaista vastuslukemaa, että se on niin kuin täysin poikki, niin silloin se on kanssa myös täysin mykkä, mutta
tämmönen pieni vertailu. Joo, oli kyllä nyt ihan aiheellinen vikakoodi. Ei se noilla hehkuilla olisi talvella ennen kovin hyvin käyntiin lähtenyt. Ja myös tuo vikakoodin lukija on hyvin nyt koeponnistettu tässä projektissa. Ja ihan se näppärän tuntuinen laite kyllä on. Että jos tulee jotain mielenkiintoisia tappauksia tässä vasta, missä voi käyttää, niin pitää tehdä video siitä ja näyttää vähän enemmänkin noita ominaisuuksia sitten siitä.